vähän kerron kuulumisia. Tuun tuolta Ecuadorista lyhyelle visitille tänne 5 viikkoa olomalla täällä Suomessa. Ja nyt sain tällaisen yllätysmahdollisuuden tulla Helsinkiin ja tänne tulin sitten tapaamaan veliä ja siskoja. Buenas tardes. Dios les bendiga. Okay. Hermanos, hermanas. Veljet ja sisaret, Jumalan siunausta teille. Es una alegría poder estar aquí junto con ustedes. On suuri ilo olla teidän kanssa tänään täällä. Cuando reservé mis boletos para venir a Finlandia, Ja kun mä varasin lentoliput Suomeen, pensaba primeramente en venir a Helsinki. ajattelin ensinnäkin tulla Helsinkiin. Pero cuando llegué a Jyväskylä a la casa de mis papás y me puse a ver mi programa y todo lo que tengo que hacer, Mutta kun mä menin, saavuin vanhempieni luo ja rupesin katsomaan ohjelmaa, kaikkea sitä, mitä mun piti tehdä, me di cuenta de que no hay tiempo para venir a Helsinki. mä huomasin, että mulla ei ole aikaa pysähtyä Helsingissä. Y dejé nomás y pensé que bueno, será para la próxima. Ja mä ajattelin, että ehkä seuraavalla kerralla. Pero sucedieron algunas cosas y aquí estoy. Mutta tapahtui joitakin asioita ja tässä mä oon. Y es realmente una alegría. On suuri ilo. Muchas gracias por sus oraciones, Kiitos rukouksista por sus mensajes, ja ánimos. viesteistä ja rohkaisun sanoista. Estoy ahí en el Ecuador, en la Amazonía. Olen Amazoniassa ja Ecuadorissa. Me llamo Hanna Eriksson, si alguien no lo sabe. Nimeni on Hanna Eriksson, jos joku ei tunne minua. Y ahí tengo privilegio de vivir en 2 comunidades indígenas muy diferentes. Ja minulla on etuoikeus asua 2 tosi erilaisessa Intiaanikylässä. Ahí trabajamos en la comunidad de Bella Vista Alta. Ja me teemme työtä Beijavistan yhteisössä. Ahí, bueno, la comunidad es evangélica ya desde hace muchas décadas. Ja siellä se yhteisö he ovat kristittyjä jo monta vuotta jo taaksepäin. Y durante unos 6 años hemos tenido una iglesia allá. Ja 6 vuoden aikana meillä on ollut seurakunta siellä. Ya tenemos un pastor ecuatoriano. Ja meillä on ekvatorilainen pastori. Tenemos unos 100 niños allá. Ja noin 100 lasta. Unos 30 jóvenes. Noin 30 nuorta. Y algunos adultos también. Ja joitakin aikuisia myös. Y ha sido una experiencia muy interesante ver cómo esa comunidad que ya ha sido cristiana está cambiándose. Ja on ollut tosi mielenkiintoista nähdä, miten tämä yhteisö, joka on uskova yhteisö tai uskovaisten yhteisö, on muuttumassa edelleen. Yo veía allí mucha religión, muchas tradiciones. Mä huomasin, että siellä oli paljon uskonnollisuutta ja traditiota. La gente sí que sabía cómo tiene que ser un cristiano. He kyllä tiesivät, millaisen uskovaisen pitää olla. Cómo hay que portarse en la iglesia. Ja miten pitää käyttäytyä seurakunnassa. Cómo es el orden del culto. Ja miten seurakunta, tämä ohjelma ja järjestys etenee. Y qué son las canciones más sagradas. Ja mitkä on ne pyhimmät laulut. Pero en este último año ha sucedido algo maravilloso. Mutta viime vuoden aikana on tapahtunut jotakin ihmeellistä. Han llegado familias que nunca han querido llegar a la iglesia. On tullut uusia perheitä seurakuntayhteisöihin, sellaisia, jotka ei ole koskaan ennen aikaisemmin halunnut olla niin kuin seurakuntayhteisöissä. Son de esos hombres y mujeres que han estado tomando ahí nomás, pasando fiesta y los cristianos siempre criticándoles a ellos. Ja juuri niitä miehiä ja ihmisiä, joita uskovaiset ja kristityt niin kuin osoittivat sormella, niitä, jotka juopottelivat kaduilla ja päivät pitkät. Y son esas mismas personas que antes les criticaban a los cristianos también. Ja nekin vastasivat samalla tavalla, hekin kritisoivat kristittyjä. Gracias a Dios hemos podido comenzar a servir a los hijos de esas personas. Ja Jumalan avulla olemme pystyneet ruvemaan palvelemaan juuri niiden ihmisten lapsia. Y eso les ha acercado mucho a la iglesia. Ja he ovat lähestyneet seurakuntaa ja tunteneet läheisyyttä seurakuntaa. Y es algo impresionante. Ahí ellos están trabajando ahora junto con nosotros. Ja se on aivan mahtavaa nähdä, miten he ovat nyt yhteistyössä meidän kanssa. Tengo confianza en que ellos van a llegar a los pies del Señor también. Ja luotamme, että Herra myöskin, hekin tulevat vielä uskoon.
Ahí en Bellavista Alta yo paso los fines de semana, Siellä Bellavista Aaltossa mä oon viikonloppuisin. pero entre semana estoy viviendo en otra comunidad que se llama Rucuyacta. Mutta maanantaista perjantaihin oli toisessa yhteisössä nimeltä Rukujahta. Y ahí no hay cristianos evangélicos. Siellä ei ole uskovaisia ollenkaan. Y ahí la gente dice que es cristiana, son católicos, todo eso, He ovat katolilaisia ja kutsuvat itseänsä kristityiksi, pero no tienen mucha idea de cómo es Dios. mutta heillä ei ole paljon ideaa siitä, että millainen Jumala on. Y yo he estado ahí con muy bajo perfil. Ja mä olen ollut tosi sille vaatimattomista lukenut heidän kanssaan. Yo he dicho que quiero aprender del idioma y de la cultura de ellos. Mä olen sanonut heille, että mä haluan oppia heidän kulttuuria ja heidän kieltään. Y nada más hasta que entienda bien qué es lo que necesitan ellos. Eikä mitään muuta siihen asti, kun mä huomaan ja ymmärrän tosiaan, että mitä he tarvitsevat. Y poquito a poco se están abriendo las puertas ahí también. Ja vähitellen nekin ovet ovat avautumassa. Y otra vez ha sido a través de los niños. Ja uudestaan se on tapahtunut lasten kautta. Aunque yo nunca quería trabajar con los niños. Vaikka mä en koskaan olisi halunnut tehdä työtä lasten parissa. Pero me tocó. Mutta Jumala käski sinne Y ahí estamos. Ja siellä nyt olemme. Y creo que y sé que van a llegar todas las familias a los pies del Ja Señor. uskon, että kaikki nämä perheet vielä tulevat tuntemaan Jeesuksen ja totuuden. Tulevat vielä uskoon. Algo muy interesante quiero compartirles todavía. Anna vielä jakaa jotakin tosi mielenkiintoista kanssanne. En mes de noviembre nos visitaron unos hermanos de aquí de Finlandia. Marraskuussa kävivät meillä vierailemassa suomalainen perhe. ¿Quién o unas personas, dos personas? 2 ihmistä jo. Sí. 2 ihmistä. Ah, Suomalaiset. ¿Quién de ustedes ha escuchado del movimiento Yupi que viene, Jippi-liike? Siis onko joku kuullut Jippi-liikkeestä? Niin. Ahí en el Ecuador yo tengo un amiguito que ya tiene 11 años de edad. Ecuadorissa mulla on 11-vuotias ystävä. Y yo me había enterado de que habían traducido algunas canciones cristianas infantiles Ja mä kuulin, että sain tietää, että hän oli, tai he olivat kääntäneet joitakin näitä hengellisiä lauluja. en español y yo le enseñé a este niño Ja minäkin opetin hänelle. y le encantó. Ja hän rakasti niitä. Y yo decía, ¿por qué no voy a enseñar en la iglesia también? No, mä sanoin, että miksi mä opettaisin myöskin seurakunnassa niitä. Y a los niños les encantaron esas canciones. Ja lapset rakastivat niitä lauluja. Y ahora estamos traduciendo esas canciones en el idioma quichua amazónico. Ja nyt niitä lauluja käännetään Kichwan kielellä, Amazonan Kichwan kielellä. Y como les dije, en noviembre nos visitaron desde este movimiento Yupi. Ja marraskuussa saimme vieraita tästä Jippi-liikkeestä siellä. Y les pido que oren por nosotros, por favor, Ja pyydän teitä rukoilemaan meidän puolestamme. porque parece que vamos a tener música cristiana infantil quichua primera vez. Sillä näyttää siltä, että pian saamme Kichwan-kielistä hengellistä lastenmusiikkia ensimmäistä kertaa. Amen. Y todo esto sucede gracias a sus oraciones. Ja tämä kaikki tapahtuu rukouksen kautta. Yo pues fui allí porque Dios me engañó, me hizo ir y me hizo hacer cosas que ni me gustaban hacer. Jumala vähän huijasi mut ja vei mut sinne ja sai mut tekemään semmoisia asioita, mistä mä en oikein tykännytkään. Pero si ustedes no estarían orando por mí, yo no podría continuar. Mutta jos te olisitte rukoilleet minun puolestani, niin en mä pystyisi. Porque es duro. Sillä se on vaikeaa, difícil. se on kovaa. Pero cuando Dios está con nosotros, Tai kun Jumala on kanssamme, ¿quién contra nosotros? kuka meitä vastaan? Dios les bendiga mucho, hermanos. Siunasta teitä.